Työskentelen Opus Oy:llä linja-auton kuljettajana tilausliikenteessä, paikallisliikenteessä ja kaukoliikenteessä. Meillä citybussiliikennettä ajetaan keskustan tuntumassa 3 eri reittiä, ja vaikka välillä työpäivät on hektisiä, niin siinä tulee mukavia asiakaskohtaamisia ja kerkee vaihtaa kuulumisia vakiomatkustajien kanssa. Päädyin alalle edellisen työpaikan lopetettua toimintansa tuotannollisista ja taloudellisista syistä, ja isän jäljillä lähdin sitten linja-auton kuljettajaksi. Koulutuksesta saat hyvät eväät harjoittelujaksolle elävään elämään. Tämä työhän opitaan täällä tekemällä, ajamalla ja asiakkaita palvelemaan. Tule minulle työkaveriksi hyvään ammattiin. Tästä voi tulla vaikka elämäntapa. Osao. Kaikki on mahdollista.